Jaha, se on kakkosviikko ja kakkosviikon ekaa reeniä. Yhteensä siis 4 reeniä tämän lenkin jälkeen takana ja kyllä tää maistuu. Mutta kyllä mä tiedän. Se on pitkä tavoite juosta maratoni ensi vuonna, mutta olen mä nyt ennenkin tehnyt asioita, kun päättänyt, että nyt tehdään ja kyllä se tästä. Jaha, toisen reeniviikon toinen reeni ja yhteensä siis 5. 5. lenkki menos ja vitsi kun ruppee nauttimaan. Tuntuu tosi kivalta. Motivaatio ihan tapis ja hyvä minä. Täällä mä juoksen aina hemmetin myöhään. Se kun lapset on nukkumassa ja mulla on seurana rusaakot ja ketut. Katsotaan millainen luontolive saada joku kerta tehty ja joku kerta voisi ehkä noista reenivarusteistakin kertoa. Toisen viikon 3. reeni. 6 takana tämän jälkeen. Oli vähän semmonen olo, että ei tänään jaksa, mutta yllättävän kevyt jalka on ollut tähän mennessä. Kutosen lenkillä nyt 6 kilsaa ja ensi viikon pisin lenkki sitten on tarkoitus vetää puoli kilsaa lisää tähän vielä. Niin katsotaan. Hyvin menee. Antaa mennä. Välillä ehtii valoisa aikaakin. Ei haittaa yhtään.